Ollaan keskustelemassa täällä muutoksen tekemisestä ja sitoutumisesta muutokseen kaikille ongelmapelaajille olennaisesta ja hankalastakin aiheesta. Keskustelemassa mukaan täällä Jari Härkönen, tervetuloa. Kiitos. Sä oot nähnyt monen näköisiä muutoksia ja niitä alkuja, niin mistä se muutos oikein lähtee liikkeelle, kun ihminen niin kun toipuu erityisriippuvuudesta tai elämänmuutos muutenkin on hankalaa, mutta sitten kun on tämmöinen niin kuin ongelma, alkoholipeli. Niin, kyllähän se vaatii sen, että tavalla tai toisella alkaa havahtua siihen omaan tilanteeseen. Oikeastaan se totuuden kohtaaminenhan siinä on. Siinä on se oleellinen juttu, että ihminen jotenkin kohtaa ne faktat, että miten mulla oikeasti menee. Usein riippuvuuksiin liittyy vähättelyä ja semmoista ihan suoraa kieltämistä. Ei tässä mitään ja aina löytyy joku, millä menee vielä huonommin. Jollain tavalla se pitää tapahtua. Usein myös erilaiset kriisit ajaa toipumiseen, että ne tilanteet kriisiytyy siellä kotona tai töissä. Ja sitä kautta alkaa sitten heräämään jotain halua siihen muutokseen. Eli riittävästi pitää ongelmia tulla ja kriisejä, että ihminen havahtuu yleensä tämmöiseen, koska sitä vähättelyä on. Siinä se sitten niin kuin on mahdollisuus murtua se Joo. vähättely. Ja kyllähän näissä, kun ajattelee tämmöisiä pakonomaisia käyttäytymisiä, tämmöisiä toimintoja, jollain tavallahan siinä on, se perustahan on se, että mä jotenkin niin kuin fiksaan itseni tai mä jotenkin tavalla tai toisella muutan sitä tapaani niin kuin kohdata tätä todellisuutta. Muutan omat tunteet tai muutan sen niin kuin oman tapani. Just kun ajattelee, että niin kauan kun se toimii, niin aika harva hakee kyllä mitään apua. Se vaatii sen, että tämä ei niin kuin toimi. Toimi, että mä haluan jotain muuta. No sä puhuitkin tuossa äsken, että kun ihminen lähtee muuttumaan, niin on olennaista, että hän niin kuin havahtuu siihen tilanteeseen. Käytetään niin kuin itsearviointia, eikö vaan, että se olisi niin kuin rehellistä itsearviointia, mikä ei aina niin helppo ole, mutta että mitä se itsearvio niin kuin laajemmin tarkoitetaan ja miten niin kuin ihminen voisi onnistua tekemään sellaista? Mä ajattelen sillä tavalla, että ihmiset, ketkä on lähtenyt hakemaan apua, niin ne on tavalla tai toisella tehnyt sitä itsearviointia jo. Ja kun ajattelee, että meille ihmisillähän on paljon tyypillisempää arvioida, että mitä vikaa muissa on. Meille on jotenkin helpompaa arvioida, että vitsi, kun nämä muut ihmiset olisi toisenlaisia, tai mun tilanne olisi toisenlainen, tai mun duunipaikka olisi toisenlainen, tai vaimo olisi toisenlainen, niin mun olisi jotenkin helpompi tehdä. Ja mä ajattelen, että se itsearviointi on oikeastaan semmoinen koko niin kuin jutun kulmakivi. Että ilman sitä, niin siitä toipumista ei tule mitään. Että meidän tarvii jotenkin alkaa niin kuin rehellisesti katsoa itseemme, että mitä me tehdään ja miten meillä oikeasti menee, miten me asennoidutaan. Viekö se meidän käyttäytyminen meitä siihen suuntaan, mitä me niin kuin halutaan? Onko ne meidän omat tavoitteet, onko ne meidän omat halut, millaisia ne on? Onko ne hyväksi meille? Mistä kaikessa se itsearviointi niin kuin herää? Tietysti läheisiltä voi tulla vaikka että ihminen saattaa edelleen sitä kieltää, mutta että ulkoa päin tarpeeksi kun lyö päätä seinään, niin sitten jossain... niin, onhan se niinkin, mutta se tietysti usein silloin, kun me aletaan voimaa huonosti, niin silloinhan me aletaan menee itteemme, että mikä mua oikein vaivaa. Että usein, jos ajattelee niitä hetkiä, kun me voidaan hyvin, niin emme hirveästi itseemme havainnoida. Meillä on se fokus itsestä ulospäin. Mehän niin kuin eletään sitä elämäämme ja usein kun me aletaan voimaan niin kuin huonosti, että me ollaan jollain tapaa niin kuin pitkäkestoisesti turhautuneita, niin me aletaan kyllä mennä itseemme, että mikä mulla oikein on. Kyllähän näissä, niin kun ajattelee sitten muita ihmisiä, niin totta kai se auttaa meitä havainnoimaan itseämme. Että miten muut käyttäytyy, millaista informaatiota ne meille antaa. Sehän on aivan oleellinen juttu myös kysyä muilta, että miten sä näet tämän. Jotenkin niin kuin muuttaa sitä omaa näkökulmaa. Ja vuorovaikutuksesta
Ehkä jostain kiireellisyydestä muustakin voi tulla sellaista syötettä niin kuin tutkia sitä omaa tilannetta, ettei ne samat levyt sitten pyöri. Joo, just niin. Okei, no miten muutos tapahtuu? Eli muutos niin kuin tässä tapauksessa, että pelaaminen loppuun on varmasti se, mutta että siinä nyt on muutakin kuin se mekaaninen pelaamisen loppuminen varmaan, että miten se oikein niin kuin tapahtuu se? Kun ajattelee sitä muutosta, niin sehän on niin kuin niitä uudenlaisia tunteita, uudenlaista ajattelua, todellakin radikaalisti uudenlaista toimintaa, sitä käyttäytymistä, uudenlaisia asenteita. Että nehän on hyvin tämmöisiä niin kuin sisäisiä juttuja. Jotakin mä niin kuin ajattelen sitä, että se saadaan just tapahtumaan yhdessä muiden kanssa. Että ihminen lähtee hakemaan apua ja se jotenkin, usein kun ajattelee addiktioon, niin sehän on hyvin niin kuin sen kaltainen tila, että mä hoidan niitä, mä tiedän niitä. Että voidaankin niin kuin hyödyntää niitä muiden kokemuksia kanssa. Että mikä on auttanut, mikä ei ole auttanut. Että nämä on hyvin samankaltaisia asioita, mitkä ihmisiä auttaa. Ne alkaakin harjoittelemaan sitä rehellisyyttä ja ne alkaakin ottaa vastuuta niistä asioista, mistä ne ei ole. Ja ne alkaakin löytää jotain uutta tilalle ja alkaa ne kokea sitä vapautta. Mutta sitten toisaalta sehän vaatii niinku tosi paljon sitä ponnistelua. Kyllä se niinku vaatii, että... Ja ehkä kun sä mainitsit tuossa monta juttua, mitä pitäisi tapahtua, uutta ajattelua ja uutta toimintatapaa ja muuta, niin ehkä se monesti jää vaan siihen päätökseen, että nyt mä muutun, mutta sitten niitä se asioita toiminta niin kuin puuttuu, niin joo. Mitä sitten ehkä myös niin kuin muiden ihmisten kanssa keskustelu ja tuki edistää näitä, että pääsee näissä Todellakin, joo. Se on niin paljon helpompi alkaa toimia jotakin niin kuin yhdessä ja suunnata semmoiseen vähän niin kuin me juttuun. Ja tavallaan ehkä se toivon semmoinen näkökulmakin, usein se toivo on se liima, mikä pitää ihmiset yhdessä. Silloin kun sitä toivoa itsellä on ja niin kuin tuntuu, että tästä ei tule mitään, niin on niin kuin tärkeää, että sitä jollain on. Että on niin kuin ihmisiä, keneltä se tulee, että kyllä sä tuosta eteenpäin pääset. Että ehkä sisäinenkin tämmöinen juttu sitten, kun ajattelee ihmisten omia tavoitteita ja muita, niin kyllä se ihminen, ketä ei halua muuttua, niin ei se kyllä sitten muutu. Kyllä ihmisessä täytyy itsessään herätä joku halu, että hei, mä haluan muuttua. Usein se halu syntyy just niiden tunteiden kohtaamisella. No ylipäänsä elämänmuutoksen tekeminen on ihmisille vaikeaa. On vaikeaa muuttaa ruokatapoja tai mitä vaan. No riippuvuus tietysti tuo niin kuin lisähaastetta siihen. Ja usein sitten myös niin kuin ihmiset yrittää ja onnistuu hetken aikaa ja sitten taas palaa, että on sitä repsahdushommaa. Mikä tässä tekee niin vaikeaa? Tai erityisesti peliriippuvuudesta. Mitä esteitä siinä on yleisiä? Nehän usein, jos ajattelee näitä käyttäytymisiä, että ihmiset on käyttäytynyt tietyllä tavalla, että jokaisellahan ne omat tekijänsä ja merkityksensä, mitä se pelaaminen tai joku tämmöinen addiktio niin kuin ylipäätään, että mihin se vastaa. Ja se on ehkä se hankala tässä, että se on vastannut niin kauhean voimakkaasti niihin tiettyihin asioihin, että ne tunteet on muuttunut tai mikä se kenelläkään onkaan se. Tulee hyvä olo, unohtuu todellisuus, voi rentoutua. Joo, ja siinähän on usein se illuusio, että nyt kaikki on niin kuin hyvin. Että sehän on hyvin tämmöinen illuusio. Ja kun ajattelee meidän käyttäytymisiä, niin valtaosahan meidän käyttäytymistä on hyvin tällaisia, niin kuin mä itse puhun tästä järjestäytyneistä käyttäytymisestä. Että ne on hyvin tämmöisiä opittuja, ne on hyvin tämmöisiä niin kuin automaattisia. Olisi ajatellut, että varmaan 90% meidän käyttäytymistä on hyvin automaattisia. Nyt sitä ei kauheasti mietitä. Niin, siis me ei olla kauhean tietoisia. Tuosta kun mä itse tulin ovesta sisään, niin ei mulla ole hajuakaan, että astuinko mä vasemman vai oikealla jalalla. Mähän vaan tulin. Mä tulin niin kuin automaattiohjauksella. Ja useinhan sitten kun ajattelee näitä tällaisia niin kuin uusia käyttäytymisiä, ne onkin niin kuin hyvin tämmöisiä luovia.
Joku, mikä alkaa harjoittelemaan rehellisyyttä, niin se ei ole todellakaan semmoinen juttu, että näin mä teen aina. Ja useinhan siinä arjen tilanteissa niin stressi ja tämmöinen niin hyvin nopeasti niin kun siirtää meidät takaisin sinne vanhoille raiteille. Tavallaan ilman, että me ollaan siitä kauhean tietoisiakaan. Sitten kans kun ajattelee, että sitä vanhaa latua mennään ja se on hyvin tämmöinen tuttu ja turvallinen. Et samaan aikaan vaikka ihminen tietää, että tämä ei nyt niin hyvä juttu, niin silti se on niinku turvallista. Ja kun ajattelee sitä uutta, että pitäisi lähteä niinku sivakoimaan tuon umpihankkeen, niin se on aika niinku vaivalloista. Ja sieltä ei ihan tiedä edes, että mitä kaikkea sieltä tulee vastaan. Ja täytyy niin kuin päättää jotakin niin kuin luottaa, että parempaa on tulossa. Lopputuloksesta ei ikinä aina ole varma, mutta että lähtee yrittämään ja sitten on paremmat mahdollisuudet tietysti onnistuu. Just niin. No, ihmisillä on vaikea sitoutua muutokseen. Se näkyy meilläkin pelirajoittomassa, että ihmiset hakee ryhmää, sitten niitä aletaan haastattelemaan ja kyselemään pari viikkoa myöhemmin ja sitten ne onkin kadonnut tai ei vastaa. Mistä tämä niin kuin johtuu, että se on niin ailahtelevaa se sitoutuminen ja semmoinen niin motivaatio siihen, että haluaa muuttua, että yhtenä päivänä toista ja viikon päästä onkin jo taas toinen. Niin. Kyllähän se jotakin vaihteleekin, ettei se ole kauhean stabiili tila. Että ehkä siinäkin jutussa on tärkeä se niin kuin semmoinen itsearviointi, että voisikin katsoa, että jos mä oon tekemässä jotain, niin miten sitoutunut mä oon siihen. Mä joskus aikanaan, kun mä olin hoitolaitoksessa duunissa, niin siellähän oli niin kuin aika tämmöinen yleinen teema, että tehtiin joku hoitosuunnitelma ja sitten tavattiin asiakkaan kanssa viikon päästä ja todettiin, että se ei noudattanut sitä. Että sitä voisi heti suoraan niin kuin arvioida, että aiotko tehdä tämän. Ja useinhan siinäkin on vielä sit se oman sitoutumisen niin kuin vahvistaminen. Että senhän voi niin kuin esimerkiksi kertomalla muille, mitä mä aion tehdä. Muut sitten vähän kyselee. Ja... niin, sen sijaan, että on vaan joku juttu, mikä on mun omassa mielessä. Että joo, mä aion ensi viikolla tehdä jotain. Että semmoinen hyvä muutos alkaa tänään. Ehkä pienillä askelilla, ettei mitä huomaa onnistumisia. Tänään? Ja joo. Monethan riippuvaiset puhuukin, että päivä kerrallaan. Joo, just niin. Siinä on iso pointti. Ja hyvä muutos on aina semmoinen, että sen toteuttamista voi jatkaa huomenna. Että se ei olekaan semmoinen niin kuin one time shot. Mä teen jonkun jutun kerran ja sitten me nähdään viikon päästä ja mä voin sanoa, että joo, kyllä mä viikosta tein sen yhden asian. Ja päästä sieltä umpihangesta sinne ladulle, että se onkin rutiini sitten enemmän jossain kohtaa, niin sitten se muutos alkaa olla niin kuin onnistunut. Joo. Ja kyllä se niin kuin, että toisaalta se liittyy just siihen motivaatioonkin, että mikä mulle oikeasti on tärkeää. Mitä ne oikeasti on ne mun niin kuin tavoitteet. Onko ne vaan jotain muiden odotuksia mun suhteen vai onko ne jotain, mitä mä itse haluan? No, tähän riippuvuuteen liittyy tämmöisiä ihmisillä uskomuksia, mitkä ehkä joskus estää sitä muutosta ja joskus taas jonkunlaiset uskomukset voisi edistää sitä. Ja samoin sitten semmoinen niin kuin kontrolli, että mikä on ihmisen hallittavissa ja mikä ei ole, niin nekin menee välillä niin kuin vähän puurot ja vellit sekaisin. Mitä sä sanoisit tästä niin kuin kontrollista ja uskomuksiin liittyen tähän muutokseen? Kyllä se sillä tavalla, se on tosi niin kuin oleellinen juttu. Et sen sijaan, että me yritetään hallita jotain, mitä me ei voida hallita, niin me aletaan keskittyä siihen, että mitä me voidaan. Mitä sä ajattelet tässä peliasiassa niin kuin on hallittavissa ja mikä ei ole hallittavissa? Mä ajattelen, että se on hallittavissa, että mitä mä teen tai mitä mä ajattelen tai mitä mä uskon tai miten mä tätä asiaa katson. Tässä on tosi paljon hallittavissa just sitä mun omaa sisäistä maailmaa. Ja sitten taas kun ajattelee, että sitä mitä mä en voi hallita, niin on se, että mitä mun vaimo tekee tai mitä joku peliyhtiö tekee. Usein ihmiset on todella turhautuneita, kun ne yrittää hallita jotain, mitä ne ei voi hallita. Ja tämä on niinku tärkeä juttu siinä mielessä, että me otetaan ne ohjat niinku omiin käsiin.
Toisaalta se ymmärtää, että se on niin kuin, sellaista syyttelyä ja ärtymystä tulee, koska se on onnistunut, niin kuin, vaikka on yrittänyt lopettaa, sitten on tullut mainos ja tullut repsahdus ja näin, niin se horjuu varmasti helposti. Ja mä ymmärrän sen, että en mä semmoista tarkoita, että mä niin kuin sellofaani selettäisiin, että ei mikään vaikuta meihin. Totta kai se vaikuttaa, mutta kyllä mä viime kädessä itse niin kuin valitsen sen, että mitä mä teen tai jätän niin kuin tekemättä. Kun ajattelee meidän uskomuksia, niin usein me vahvistetaan niitä sillä omalla havainnoinnilla ja erilaisilla kokemuksilla ja muuta. Niitä ei ihan tyhjästä tule. Ei, ja samalla tavallahan me tarvitaan myös siinä toipumisessa niitä kokemuksia ja niitä onnistumisen kokemuksia, jotta meidän niin kuin uudet uskomukset voisi jotenkin alkaa vahvistua. No mikä kaikki uhkaa tätä muutosta? Äsken sä puhuit jo näistä uskomuksista ja motivaatio heittelee. Jos ajattelee sellaista niin kuin sitä niin kuin toipumisen alkua, niin kyllä siinä aika radikaalin niin kuin eron saa tehdä sinne niin kuin vanhaan. Tonne sitten ne leikkikaverit, kenen kanssa on pelannut, tai tiedätkö, on ne sitten niin kuin ne leikkipaikat. Pelipaikat. Niin, nämä pelipaikat ja tällaiset että oikeastaan siinä pitää aika niin kuin radikaalisti lähteä siihen niin kuin uuteen. Kun välillähän ihmiset yrittää just toipua sillä tavalla, että on vähän niin kuin toinen jalka siellä vanhassa. Siinä usein käy huonosti. Se on kauhean tyypillistä, että ihmiset alkaa tyytymään johonkin. Ne pääsee niin kuin vähän eteenpäin, vähän asiat alkaa paranee. Sitten ne vähän niin kuin ne hanskat tippuu siihen. Tekee jonkun pienen muutoksen, laittaa peliesto-ohjelmaan. Niin, just niin. Ottaa 2 vertaispuhelua, joku tämmöinen. Ja sitten se niin kuin jää. Ja useinhan ihmiset tyytyy siihen, että okei, en mä ihan päässyt sinne, mihin mä halusin, mutta on tääkin parempi kuin se, missä mä olin. Useinhan siihen on ne 2 syytä, että ihminen oikein niin kuin tiedä, että mitä mun pitäisi seuraavaksi tehdä. Just kun ajattelee yksinäisyyttä ja tämmöistä, että niin kuin ihminen jää niin kuin analysoimaan sen sohvan pohjalle niitä omia juttuja, niin se ei ole kauhean hyödyllistä. Mitä sä sanoisit siihen, kun kuitenkin tässä peliongelmassakin ihmiset tekee tämmöisiä pieniä toimenpiteitä, on 3-4 kuukautta pelaamatta ja sitten repsahtaa. Puhutaan, että repsahduksetkin kuuluu, niitä tietysti tapahtuu. Niin. Mutta sitten on ehkä sellaista ylioptimismiakin, että nyt tämä asia on hoidettu päiväjärjestyksessä. Tällaista sitten kuitenkin se on tuommoista syklittäistä monelle, että sitten pystyykin olemaan jonkun aikaa. Se on ihan totta ja se niin kun, oikeastaan sen asian hyväksyntä, että mä en pysty hallitsemaan tätä, niin sekään ei ole mikään niin kuin stabiili tila. Tulee halutaan kokeilla, että jos se nyt pysyisi. Onko semmoinen, jos se nyt menisi niin kuin hyvin ja sitten käydään kokeilemaan ja no eipä se mennyt. Niin toi ajatus on ainakin yksi iso uhka, että se aina palaa siihen samalle ladulle. Joo. Että se on ja se just kertoo, että miten vaikeet se niin kuin irrottaminen on. Niin kuin ylipäätään muutoksessa niin on helpompi niin kuin aloittaa jotain uutta kuin välttää jotain vanhaa. Miten sä ajattelet niin vaikka häpeä tai huonommuuden tunne tämmöisessä riippuvuudessa, että voisi ajatella, että vaikka jos ihminen muuttaa ruokavaliota, niin siihen ei liity niin paljon tämmöisiä. Ja se ei ehkä ole niin tärkeäkään se asia, mutta tässä niin kuin ongelmassa liittyy. Mutta voiko se myös vähän edistää sitä, että se niin kuin tekee tärkeäksi, mutta toisaalta se voi olla joku suojakuorikin, että... Niin, kyllähän ne ihan tyypillisiä juttuja on se häpeä ja syyllisyys. Että nehän on semmoisia, että ne menee vähän käsi kädessä. Se syyllisyys on aina helpompi, kun se jotenkin suuntaa meidät itsestämme ulospäin. Se suuntaa meidät jotenkin hyvittämään. Häpeähän on sillä tavalla hankalampi, että se käpertää meidät itseämme. Sen käsittelyä vältellään ihan niin kuin viimeiseen asti. Se on niin voimakas. Se on kaikista voimakkain tunne, mitä meillä niin kuin on. Se ainakin tuossa alussa ehkäisee sitä, että ihmiset pystyisivät puhumaan ja suuntautumaan vähän niin kuin ulospäin kertoa sitä, koska sitä halutaan suojella ja vältellä sitä. Ja se on hyvin hyödyllistä siitä, kun eihän me tässä ihmisenä varmaan ikinä tulla kokonaan häpeästä eroon pääsee, mutta se, että me tullaan hyväksytyksi ja me voidaan jotenkin, ehkä se, että me voidaan sitä niin kuin kertoa muille.
Se on niin kuin tärkeää, että voidaankin niin kuin sanoa, että vitsi, mua hävetti taas. Ehkä se vaatii semmoisen, että on joku läheinen ystävä, vertaisryhmä, kuin sitä, että sitä on torilla. Että kyllähän yhteiskunnassa on myös sellaisia asenteita, tämmöisiä riippuvuuksia Mä ajattelen, kohtaan. että nimenomaan se vertaisryhmä vahvuus on siinä, että kaikki tietää, mistä puhutaan. Kyllä, että jokaisella on ne omat häpeänsä ja omat syyllisyytensä. No puhutaan uhkia epäonnistumisen sijasta sitten onnistumisesta. Peliriippuvuudesta eroon pääsy, onnistuminen elämänmuutoksessa, niin mitä tyypillisesti siellä silloin niin kuin tapahtuu? Mitä pitää tapahtua? Niin, kyllä se tarvii niin kuin suostua siihen muutokseen. Tarvii suostua siihen, että ottaa sitä apua vastaan. Tarvii suostua siihen, että en mä ehkä tiedä. Siellä tarvii suostua niihin, että niitä velkoja pitää selvittää. Siellä pitää suostua, että sitä rehellisyyttä treenataan. Siellä pitää suostua, jos mulla on hyödyllistä ottaa joku pelaamisen esto-ohjelma käyttöön, niin se pitäisi ottaa. Et vaikka jokaisella on se oma polku ja ne omat tavoitteet, niin tavallaan niitä keinoja kuitenkin niin kuin on. Ja ne on hyvin samankaltaisia niin kuin monilla ihmisillä, että mikä tässä auttaa. Ja jos ei sitä tiedä, niin sitten varmaan on niin kuin hyvä ottaa vähän varmuuden vuoksi mahdollisimman monta. Että just tunnistaa, että monet sanoo, että ei tuosta hyötyä, että mä puhun, mä haluan tehdä tämän itse, ei nuo esto-ohjelmat auta mua. Mutta jos ei niistä tiedä, kun tarpeeksi monta lukkoa laittaa ja asioita käsittelee. Ja monethan puhuu siitä justiin, että kun ne tekee tarpeeksi niitä toimenpiteitä, niin ehkä niistä joku auttaa tänään. Mä ajattelen, että siihen onnistumiseen kuitenkin niin siihen liittyy toiminta. Se on ihan keskeinen juttu, että mitä mä teen. Mutta ehkä sitä ihmiset haluaa vähän sellaista oikotietä, että olisi mahdollisimman 1-2 juttua, eikä 7-8 juttua. Joo, se on ihan totta. Ja useinhan tässä, kun ajattelee niitä palkintoja, niin se vaatii sitä ponnistelua. Mitkä ne palkinnot siellä sitten onnistumisen päätteeksi sun mielestä tämmöisestä on? Se on ehkä se kuitenkin sitten, että on niin kuin vapaampi. Että kyllähän tällaiset, kun sä ajattelet jotain riippuvuuksia, peliriippuvuuksia ja muita, se on tosi niin kuin orjuuttava juttu. Kyllä se jotenkin, että onkin niin kuin vapaampi elämään sitä elämää sillä tavalla, kun itse haluaa. Ja mä ajattelen, että se toipuminen on suomeksi niin kuin elämän elämästä. Se on vähän niin kuin, että pelit loppuu ja sitten on mahdollisuus, että elämä alkaa. Niin, just niin.